All right. Tervetuloa taas Fribastoren kanavalle. Ja meillä on itse asiassa moni ehkä näistä videoista ja muista on päätellytkin, että Team Fribastores on uusi Young Gun, eli Daniel Davidsoni. Tervetuloa jengiin. Kiitos. Miltä se on nyt vikaa iltaa ainakin? Lähdet sä nyt? Mä lähden isovanhemmille tästä huomenna. Niin. Että täällä kuitenkin aika lähellä pysytään. Jep. Sulla on täällä porukat. Joo. Yes. Tosiaan viikko ollaan nyt täällä maisemissa vietetty Cliffan kanssa, hengailtu täällä Casa de la Molinetassa, erilaisia pelejä pelailtu. Onko jäänyt millainen fiilis tästä viikosta? Hyvä fiilis. Varmasti aika paljon mukavampaa, mitä Suomessa olisi ollut. Täällä hyvällä porukalla päästä vähän pelailemaan. Hyvää ruokaa teikäläinen tehnyt meille. No niin, kiitos. Muutenkin ollut tosi jees. Joo. Se napsahti mulle se nakki, kun tosiaan on kokkitaustaa vähän, niin pitänyt kokkailla, mutta ei se mitään. Saanut vähän nuorille urheilijamiehille apetta nenän eteen. Kerro vähän siitä, millä fiiliksillä lähdit niinku Team Fribastoren mukaan ja mitä se on nyt sulle tuonut tähän näin. Mikä oli niinku syy periaatteessa hakea tiimiä? No mä lähden ehkä niinku niitä kenkien kautta. Moni on niitä kehunut ja vivoja. Niin, vivoja siis juu, laadukkaat on ja mitä on itse nyt käyttänyt, aika paljon tykännyt, että se on vähän eri fiilis ja istuu hyvin jalkaan eikä ole mitään niinku ongelmaa just gripin kanssa, niin joo. Lähinnä sitä kautta. Entäs se monet tykkää siitä, että on sit hyvä tasapaino, entäs kevyys, onko sulla jotain kommenttia niihin? Joo, siis on tosi kevyet. Vaikea sanoa, että huomaako kengissä itsellä on niin hyvä kunto, niin ei vaikuta, mutta varmasti jos pidempiä päiviä kilpailee ja heittelee, niin ja varsinkin vaikeammassa maastossa, niin kyllä se yllättävän niin kuin, sitten kertyy niitä metrejä sen verran, että varmasti on apua, että on kevyet. Joo, ja varmaan sitten pitkä juoksus sitä tulee sitten enemmän sitten huomaa, että varmasti. Onko jaloissa jotain eroja. Onko sulla sitten tarkoitus, kun lähdet isovanhemmilta, niin mennä vielä kisailemaan tonne? On, joo. Joo, mitkäs kisat siellä on vielä tänä vuonna? Se EPT All Stars, vähän niin kuin se Euroopan Tourin finaali siellä Miaksessa. En vielä tiedä leiskaa sieltä, mitä rataa pelataan, kun siellä on kaksi rataa. Mutta joo. Jotain siellä heitellä, sen näkee sitten. Sen näkee sitten, mutta kova menestyt hakemaan sinne. Joo. Onko sulla nyt tälle off-seasonille muit suunnitelmia? Et miten sä yleensäkin treenaat? No heti oikeastaan kun päästään kotiin täältä, niin on pyrinnän, niin hiihtoleiri lähdetään Leville viikoksi hiihtään. Se ainakin odottaa nyt heti sitten. Sitten niin no jo tammikuussa tulee armeija. Tarkoituksena olisi olla vain puoli vuotta, että pääsisi niin kuin suurimman osan kesästä ihan vapaasti kisalle ja kans toivomuksena. Ja tavoitteena, että pääsisi vähän väliä sieltäkin pitään, että pääsee niinku alkukaudestakin jo joo, kisoihin. Ei pidä olla intissä sitten liian särmä, että pääsee. Ei todellakaan, ei todellakaan. Joo, ei ollut mikään suositus. Mutta joo, toivottavasti saadaan sut koko kaudeksi pelaamaan, ainakin silleen niinku loppukesäksi sitten. No silloin varmasti, joo. Joo, hyvä. Onko sulla ulkomailla mitään kisasuunnitelmia? Kyllä olisi tarkoitus. Toivottavasti pääsisi MM-mit pelaamaan ja sitten aika hyvin näitä Euro-Pro Tour-kisoja aika kivoissa paikoissa, niin niitä kanssa ainakin. Joo. Ei ole ihan vielä lyöty lukkoon, mutta sen näkee sitten ensi vuoden alussa varmaan aika lailla, kun alkaa lentoja varailemaan. Sitten voitaisiin itse asiassa vähän miettiä, että miten sulla meni tämä menevä kausi nyt 2022, eikö vaan? Joo. Mennyt vähän vuodet sekaisin. No joo. Niin miten sulla meni omasta mielestä tämä kesä Suomessa? Ja Suomessa oli aika heikko vuosi oikeastaan. Että siis, toki kun saa ison voiton ja SM-mitalin, niin se vähän niin kuin kirkastaa sitä kautta. Mutta käytännössä muuten niin ihan hirveätä tekemistä. Okay. Mutta se on tällainen suola, että just, jos se olisi liian helppoa, niin ei sitä varmaan sitten enää kiinnostaisi tavallaan sillä lailla, mutta
aina on uusia haasteita ja jotain korjattavaa, niin se taas on hyvä. Sä oot ainakin, jos nyt vertaa pari muuhun pelaajaan, niin aika paljon niin kuin puttailut tässä koko ajan. Silleen. Muut on ehkä rötväämässä, plärää jotain TikTokia. Säkin teet toki sitä niin kuin kuuluukin levätä, mutta silleen kuitenkin, onko sulla joku niin kuin ajatus siinä, että sä haluat paljon saada toistoa sisään nyt tälleen vähän niin kuin kauden jälkeenkin. Toki siellä se yksi kisa vielä on, mutta onko se sulla niin kuin kirkkaana just mielessä, että sitä pitää vaan puttia. Ja... No, mä tai just kauden ja tai on niinku kesäkauden jälkeen tavallaan ja niin muuten puttityyliä kokonaan, niin olisi ihan hyvä saada toistoja sisään. Ja muutenkin ensi kautta varten, mä oon kotonakin jo aika paljon sitä yrittänyt hinkata, että sais sen luotettavammaksi, että puttistat sit en tiedä mistä syystä, niin laski viime kaudella aika paljon, että rinkiputit monella prosentilla tippui ja rinki kaksi putitkin yllättävän paljon, että ne oli kyllä niin kuraa, että okay. Niihin aletaan keskittynyt myöhemmin, mutta tarkoituksena on ainakin, että rinkiputtia saisi nostettua varmaan melkein 10%. Joo, sano vaan. Että siinä on tullut just monessa kisassa takkiin, että monessa kisassa on oltu T2 Greenin uudiskissa niin aika korkealla ja sitten puttistat siis jää niin kuin bottom 50%, vaikka ollaan niin kuin ihan kärkitaistelussa. Joo. Ei ole ideaali. Niin että periaatteessa jos statsia katsoo, niin jos sen putin saisi viilattua sinne niin kuin toissa vuoden tasolle ja heitto olisi sitten sellainen niin kuin tänä vuonna, niin siinä olisi niin tai sellainen voittava paketti. Tai siis joo, no, niin, just sellainen mitä oli viime kauden lopussa, kun puttikin toimi, niin muutama ihan hyvä voitto siellä oli ja sitten olisi ollut tänä vuonna samanlaisia mahiksia, just kun muutamassa kisassa oli just top 3 driveissakin. Putti kyllä auttaisi aika paljon tai antaa sen mahdollisuuden voittaa oikeastaan. Mm. Ja just vaikka se kepis, niin oli T2 Green driveissa vasta 8. paras ja käytännössä niin kuin ylivoimainen voitto sinänsä. Että sitten siellä jotenkin vaan putti sattui toimia, niin kyllä se niin kuin aika iso osa kuitenkin peliä. Joo. Onko jotain asiaa, mikä olisi siistiä, että meidän seuraajat tai sun fanit tietäisi susta, mutta ne ei ehkä tiedä? Mikäköhän voisi olla sellainen joku hauska juttu? No ainakin, että mä olen aika kova niin kuin seuraan kaikkia urheilulajeja. Että se on niin kuin jotenkin, aina kun innostuu jostain, niin sit sitä niin kuin, että pienempänä oli ehkä jääkiekkoa, jalkapalloa. Että Friban on ollut koko ajan sillä lailla, mutta nyt ihan viime vuosina niin vaikka toissa vuonna olympialaisissa oli kiipeily, niin en itse todellakaan kiipeile, mutta kaikki kiipeilyn arvokisat on kattonut. Ja sama käynyt vähän niin kuin ratapyöräilyssä. Se on jostain sitä, siinä on niin kuin mielenkiintoisia niitä vähän niin kuin game modeja tai jotain, kun siinä on niitä erilaisia ajoja, niin sekin jostain syystä niin kuin koukuttanut. Niin mielenkiintoista. Ihan tällä tätä ihan hazardeja vähän niin kuin, ja sitten tavallaan just kaikkea tällaista ns. Niin kuin turhaa, mitä voi itse tehdä joskus, niin sellaista tullut tehty aika paljon. Katsotko kaikki Friba-lähetykset, mitä tulee jenkeissä nyt tälleen kauden jälkeenkin, tuommoiset vähän pienemmät kisat? En mä oikeastaan, mutta kyllä mä niinku tuloksia seuraan ja sit kuuntelen. Mä oon tykästynyt noihin podcasteihin, että Erin Foundation Disc Golf ja sitten totta kai suomalaista ykkösenkin jotain näitä niinku erilaisia. Enemmän toki jenkkipuolelta, että sieltä niinku pysyy niinku know-howssa, että tietää, että mitä tapahtuu. Ei tarvi jokaista heittoa nähdä. Mutta. Niin, kyllä. Täällä kyllä joka ilta on melkein telkkarista tullut jotain urheilua, että on se sitten futista tai lätkää, niin kyllä sitä kaikki täällä seuraa tiiviisti. Mutta hei, kiitos tästä haastiksesta ja sä jäät tänne aurinkoon ja me muut joudutaan lähteä Suomeen, mutta toivotaan, että ensi kausi on sitten hyvä ja nyt tää loppukaudesta saadaan vielä joku kirkas mitali sieltä kisoista. Kyllä näin voisi olettaa. Joo, kova työmoraali sulla on kyllä selkeästi ja luulen, että se on vaan ajan kysymys, että palaset laksahtaa kohdalle ja toivotaan, että pystytään Fribastorina olemaan sulle hyvä, kyllä. Hyvä sponsori. No niin, kiitos. Kiitos.